Sängyn päädyn maalaus seinään sabluunan avulla. Aloita sängyn päädyn tekeminen merkkaamalla seinään sängyn paikka. Siirrä edessä olevat tavarat pois ja suojaa lattia suojakartongilla. Tämän sängyn päädyn sabluunan teossa käytämme 50 milliä ja 25 milliä leveitä maalarinteippejä. Grafiikan mustat linjat havainnollistavat teippien leveydet ja paikat. Seuraavaksi näemme vaihe vaiheelta, miten helposti pääty valmistuu. Lattialistoja ei välttämättä tarvitse poistaa, vaan suojaa ne maalarinteipillä ja pyyhi seinä. Merkkaa seinään teippien paikat, käytä apuna mittaa ja vatupassia. Viimeistele sabluuna. Leikkaa ylimääräiset teipit pois ja paina sabluunateippi huolella seinään kiinni, ettei maali pääse leviämään sabluunan ulkopuolelle. Maalaa ensimmäinen kerros ja anna maalin kuivua rauhassa. Maalaa toinen kerros ja anna maalin kuivua täysin kuivaksi ennen kuin ryhdyt poistamaan sabluunan teippejä. Poista sabluunan teipit varovaisesti, jotta lopputuloksesta tulee virheetön. Poista suojaukset ja siirrä kalusteet takaisin paikoilleen. Sellot ja Proffit myy K-Rauta ja Rautia.